Morjesta taas ja tervetuloa Videospacein pariin. Tänään on tämmönen vähän erikoinen jakso. Tää on tämmönen katsojien pyynnöstä jakso. Ja se on semmonen, että se ei kerro näistä mun videohyllyistä, vaan se kertoo siitä, mitä mulla on tuo kellarissa. Se on, muutamakin katsojat on pyytänyt sitä, että niin kun mennään katsoa vähän sinne kellariin. Ja tänään me mennään vähän kattoon se kellariin, joten let's go! Ui. Joo, jos te mietitte, miksi mulla on tämmönen asuste, niin mä kattelin tuon Fred Williamsonin filmin Death Journey. Ja siinä on Fred Williamsonilla on about koko ajan niin tämmönen paita ja siinä on koko ajan niin kuin paita auki ja ei mitään alla. Niin mä ajattelin, koska Fred Williamson on maailman coolein äijä, niin mä oon kans yhtä cool, kun mä pidän paita auki. Okei, se on tosi huono, mutta niin kuin myöskin sen takia mulla on paita auki, koska tää on niin saakelin kuuma. Nyt on hirveä helle päällä. Mutta joo, tässä on mun kellari. Monet ehkä saattaa muistaa sen elokuvasta Bring Me the Blood of the Werewolf, jossa me kuvattiin Trash-videon kanssa sitten. Tää Dungion tyrmäkohtaus kuvattiin täällä, mutta täällä on meikäläisen videokellari. Tuleeko tähän valo päälle? Miksei valo toimi? Ei, et totta siis. Eikö valo? Ei. Noni, valot tuli. Noni, eli tässä on tuttuja Turunmaa juustolaatikoita sitten, että näitä mä oon tänne stashannut kellarikoppiin. Täällä en mä edes tiedä montako laatikkoa täällä on, mutta montahan niitä on. Mutta aletaan vähän katsoa, mitä näissä on. Itse asiassa mulla on muutama kasetti, mitä mä etin täältä, niin mä ajattelin, että samalla mä voisin kuvata tämän videon. Mutta niinku, hei, let's do it! Eli laatikko 35 on labeloitu siihen, mutta katsotaan sitten täällä Verta Asfaltilla, Flashback, Dennis Hopper. Tää löytyy kyllä tuolta kakkoiskappaleen. Verilöyly aamun koitteessa. Hetkinen, olikas tää mulla jo hyllyssä? Varmaan oli. Neljännen asteen seksiseikkailua. Kyllä, Hanna ja sisaret. Isäni on kummitus, Bill Cosby. Oi, kovaa kama. Kyllä. Ja hei, Gary Busey elokuvassa Act of Piracy. Tämä voisin muuten ottaa ylös. Joo, no niin. Sitten täällä oli jotain tämmösiä seksivilmejä. Olet kohta nainen ja Beverly Hills Girls. Tää on varmaan arsin mieleen. Noin. Mutta jo, en tiedä, jos se haluaa, niin voi ottaa yhteyksiä. Ai, sitten toiset 48 tuntia. Klassikko filmi. Kyllä, kaikkihan tuntevat tämän. Nick Nolte, Eddie Murphy, Kierreportat, en tiedä jotain paskaa. Amerikan viimeinen neitsyt omaksin. Toi, tää on muuten Nordicilla, löytyy hyllystä. Haunting of Sarah Hardy, mikäs tää on, joku kauhukuva. No, varmaan jotain ihan paskaa. Kosto, Kevin Costner, kyllä. Conan Barbar, sehän on Conan hävittäjä siis, sehän on se klassikko. Ja hei, Raivoisa ajojahti, tää on huippufilmi. Ja hetkinen, hei, juu, Rutger Hauer, Gestapon vihollinen numero yksi. Tätä mä tulin itse asiassa hakemaan Rutger Hauerin filmejä, koska niin meillä on tätä kuvattaessa niin kuin seuraavana lauantaina on Rutger Hauer Live, niin tulin näitä hakemaan. Fresh Kill, tää on kova. Otetaan tääkin ylös. Ui, Fresh Kill, saatana, se on hyvä. Se on niin perkeleen hyvä. Sitten on Kunnia konsuli, viimeinen leijona. Baroni von Munchausenin seikkailut. No. Sitten täällä, mutta hei joo, tässä oli muuten Imperial Entertainment ja Valtikka veressä. No, koska mulla on niitä paljon hyllyssä, niin otetaan tääkin ylös. Sitten oi, klassikko. Life on the Line. Tää muuten kans saattaa olla mulla hyllyssä. Ihan varmasti on kyllä. Joo, mikäs täällä on ilman koteloa? Pirun vallassa. Master videolta. En tiedä. Ja oi, Steven Seagalin klassikko. Kaappaus merellä. Se on klassikko. Hei, tässä oli tää, olis tää Dean Kuntzin. Joo, Dean R. Kuntzin. Hämärän palvelijat. En todellakaan olla lukenut. Mutta siis, eikö siis, en oo katsonut, mutta oon lukenut nämä kirjat, jos se on se Midnight-sarjaa, niin olen lukenut kyllä kirjat. Ne oli hyviä joskus. Joo. Sitten lisää. No niin, kategoria
2 ja 14. Näköjään ulkolaista kasettia. Tässähän on klassikko heti. Emmanuelles Revenge on siinä. Mikäs tää nyt olikaan? Tää on näköjään australialainen kasetti. En mä tiedä mikä tää on. No kuitenkin Täydellinen sotilas Van Damme ja sitten Ui Ui Flash 1 ja 2. Tricksterin kostoja, alkuperäinen flashi. Kyllä. Shadow, jotain mangaholmi. Oi oi, tää on muuten hyvä. Jos te olette nähnyt tän, niin tää on kyllä, tää on ihan sika hyvä. Kannattaa katsoa. Ja hei, tää oli yksi niistä, mitä mä tulin nettiin. Mä just katoin tää. Ja siis Omega Doom, aivan uskomattoman huono leffa kyllä. Albert Pyynin ohjaama cyborg-henkinen toiminta-elokuva, missä on Rutger Hauer. Tää oli niin huono, että niin kun oikein alkoi heikottaa. Joo. Joo, joo. Sitten meillä on 34 laatikko. Ui, ui, best of the best. 1, 2 ja 3. Best of the best. Ne on kyllä bestest of the best. Sitten meillä on Warner Home Video. Tyttö, joka kävi intin. Tyttö, joka paiski töitä. Eli toi Whoopi Goldihawni siis. Piti sanoa Whoopi Goldberg, mutta ei. Ei sentäs. Otetaan ne ylös. Ja sitten täällä oli Pako Viidakosta. Tää on tää klassikko. Tässä on hieno kansi kyllä, klassikko. Sitten tässä oli jotain Junomedia, jotain paskaa. Ja sitten, Ghoulis. Ilkeät pikkuperkeleet, mutta siis ruotsalaisena kasettina. Mä muuten saan tuolta Tervolan Mikalta taidaan saada sen suomalaisen kasetin tossa. On siinä menossa käymään tossa jossain vaiheessa. Ja hei, tässä oli Fort Holman verilöyly. Tää sama löytyy Nordicin Rainbownia, joten se saa olla täällä kellarissa sitten häpeämässä. Ai ai. Sitten meillä on 13 kasetteja, 13 laatikko. Angel. Mikäs tää Angels 3? Paluu enkeleitten laakso. Jaa, näitä on vissi ilmeisesti Angel-sarja on 4 erilaista. Ja hei, tässä oli Nordicin viimeinen puhelu. Tää on mulla muuten, löytyy kyllä varmaan ylhäältäkin. Ja ui ui ui, Emmanuelle 4. Tätä et halua missata. Ja sitten on jotain, mitäs tässä nyt on? Hetkinen, tämän voisin ottaa oikeastaan hylly. Hardcastle and McCormick, ei vaan. Tää on jotain tämmösiä näitä televisiosarjohommia. Huumekuriirit. Britt Ekland. Joo. Barium Video. Niin kuin sanoin viime videolla tai jollain aikaisemmalla videolla, niin Barium Video ei ole mitenkään erityisen haluttava kyllä. Ainakaan mun silmissä. Ja hei, tässä oli erikoinen. Tässä oli joku tämmönen videoloikkarit. Sitten supernenät. Mitä vittua on supernenät? En mä tiedä. Jotain saksalaista ihme kummallista friikkipaskaa. Kyllä, en mä tiedä. Ei vitsi. Kannattaako katsoa supernenät? Oi oi, siinä 24 laatikko. Danger Zone, siinä on heti. James Bond 007, Casino Royale. Vittu, tää on huono leffa, uskomattoman huono leffa. Siksi mä otan sen ylös. Joo. White Phantom. Joo, tää on hyvä. Tää on selvästi tosi kulahtanut tää kansi kyllä tässä. Kostean menneisyys. Mun mielestä tää oli ihan paskana tää kasetti. Hienot, tosi isot molokannat kyllä tässä on. Musta sade, Ridley Scottin filmi, kyllä. Ja hei, sitten tässä on Mad Rider, eli Warrior of the Lost World. Tanskalainen kasetti. Ja sitten She. Hem-videofilmin toi. Onks tää nyt tanskalainen sitten, mutta kuitenkin löytyy suomalaisena kyllä toi She. Että jos joku tarvitsee tanskalaista, niin menköön sitten. Ja hei, tässä on toi The Keep, Michael Mannin filmi, mutta kreikkalaisena nauhana, kyllä. Olette sen nähnyt The Keep. Tää löytyy suomikasettina, kyllä. Musta nyt oli huonossa kunnossa. Joo. Luota numero 16. Näköjään on vähän Egmonttia, tai siis SLT siis piti sanoa. Red Alert, tää on hyvä. Tässä on tää on ydinonnettomuusfilmi, on tää Valkker. Tää on vaikka kuinka monta kertaa mulla. Valkkeri kyllä. Joo, otetaan tää. Pistetään tuplakappaleeksi. Joo. Fatal Beauty, eli Whoopi Goldbergin tää paljon leikattu actionfilmi. Ja sitten mitäs täällä on? Tappoja hain kosto. Mikäs tää viides ohjus? Tääkin taisi olla näitä ydinkatastrofifilmejä kyllä. Hyvää kamaa. Ai ai ai. Mitä helvettiä? Ihmissusi Pariisissakin. Sekin on päässyt tänne. Aikamoista.
Mitäs tässä on? Poika taivaasta, henkilökohtaista, vihan lähettiläs, verenpunainen, punainen vaara. Tämähän on Arnoldin parhaita. No ei ole sentään, ei todellakaan parhaita, mutta kunhan puhuu lämpimykseni. Sitten on kaikkea Egmontin näitä pinkkikantista ja ei mitään kauhean kiinnostavaa kelaa tässäkään laatikossa. Kyllä. Jaha, lyömätön joukko. No niin, eli Hunter's Crossing. Tää on hyvä. Indonesialaista toimintaa, Filippiino toimintaa ja tappopeli. Mikäs Rike ja kaapparit? Mikäs tää tämmönen on? Robert Duvall, Mark Harm, Gary Buse. No niin. Siinä puhutaan asiaa. Kyllä. Miekka Lorenzo Lamas. Ja sitten hei, sokerina pohjalla, vaarallisella maaperällä. Italialaista toimintaa. Joo. Pyöreä nelonen merkitty laatikko. FX murhatilauksesta, FX2 löytyy sitä. Sitten täällä on Commando ulkomaalainen versio. Sitten täällä on Schwarzenegger, Predator, Terminator, Commando löytyy siitä myyntikasetteina. Kyllä, nää löytyy ja oi oi Kickboxer 3. Mitähän tästä on joku 10 minuuttia leikattu tai jotain, semmoista hirveä määrä leikattu. Mitäs nyt? Kaupunki helvetissä, Barium videolta. Tää on Blaxploitaatiofilmi. Joo, muistaakseni mä oon nähnytkin jo. Ihan hyvä on. Ja sit yksi mun suosikkifilmeistä, Viimeinen partiopoika, mutta tietysti suomalaisena VHS:nä, missä on todella paljon leikattu kyllä. Kyllä on. Se on tosi, tosi kuin vesi. Se on. Sitten 18 laatikko. Täällä on vähän sekalaista settiä. Mitäs tässä nyt on? Mielipuolikyttä. Mielipuolikyttä 3. Tappavaa himoa. Tää oli tää Tanja Roberts. Juu, se on kyllä hyvän näköinen mui. Ja kellari väkeä. Wes Cravenin leikattu paska. Tääkin muuten oli, taisi olla tupla kappale. Pistetään se tosta syrjään. Joo. Sitten Dolph Lundgren, Isku pimeästä. Tuttu kaikille. Candyman, Pahuuden valtakunta. Ja sitten tietysti ui ui Barbarian Brothers, Think Big. Se on kovaa settiä se. En oo muuten kattonut tota Think Bigia, mutta mä oon melko varma siitä, että se on ihan sikaperisesti. Yksi. Luuta numero 1. Mitäs tässä on? Naarassut. Ui ui ui. Tää on kyllä, tää on kovaa kamaa. Oi vitsi, kattokaa mitkä kannet, kyllä upeat kannet. Ne on kyllä hienot kannet. Sitten tulevaisuuden ihme. William Shatnerin tämmönen maailmanlopun dokumentti. Mahtava matsku. Kirjohau Santiago, Wheels on Fire. Sitten meillä on tietysti Warrior, teräsoturi. Ui ui ui, Umberto Lenzin barbaarifilmi. Mahtavaa tavaraa. Sitten täällä ulkomaisia kasetteja. Shiversia löytyy. Deathshipi. Tää on muuten hauska pieni pikkuleffa. Leikkaamaton Night Morning, eli Butcher Baker, Nightmare Maker. Ja Sony Jeepan Ninja Sota, Ninja Wars. Ja sitten Target Earth. Tää on joku ihan outo filmi. Ja löytyy muuten Fenomenaa ja Due Occhi Diabolicia löytyy kyllä näillä Inferno-videokasetteina. Ja sitten tietysti Robert Kintti, White Fire. Ui ui ui, se on kyllä, se on hyvä. Hyvä filmi. Sitten laatikko numero 37. Insiders, Ariel. Tässä on jotain tämmöisiä kotimaisia, on tässä laatikossa. Eli, no joo, sitten meillä on Mestarit, Mighty Ducks, hyi helvetti. Hyi. Kolme miestä ja baby, kolme miestä ja pikkuneiti. Totta kai, joo, nää on näitä, mistä Vilho tykkää. Ihan sikana, kyllä. Sitten meillä on yksi kasetti. Star Trek aikamatka. Joo. Uutta sukupolvea on tässä, kyllä. Ja no, tässä ei ole kyllä mitään kauhean kiinnostavaa tässä laatikossa. Ei todellakaan. Jaha, sitten laatikko 50. 50. Tämä on Silent Madness. Tässä on hieno kansi. Tämä on muuten Euroopan vision. Taisi olla ihan sikana leikattu toi Silent Madness. Joo, se on joku slasher-filmi. Sitten
Showtimea näkyy olevan aika paljon. Beverly Hillsin bimbopartio, täystorvi soittokunta, enkelikujeet, kuoleman kauppias, pimeä torni, saksikäsi Edward. No okei, saksikäsi Edward, juu se on. Tim Burtonin klassikko. Ei minun mielestä filmi paras Tim Burtonin filmi, mutta anyway. Moon Over Parador, tääkin taisi olla useampankin kertaa mulla hyllyssä, mutta joo, mikäs tää naamiaiset on? En tiedä, ei mikään kauhean kiinnostavalta näytä. Masquerade, joo. No. Ja sitten on Burt Reynolds, Tilaus poliisi, Rent a Cop. Jees, ei mikään voittajalaatikko tämä käsi. Liekehtivä helvetti Barium videolta, joo. Löytyy varmaan hyvästä. Ja siis tätä mä just tarkoitin. Kuolema silmästä silmään, niin kun tää oli useammankin kertaan kyllä. Kello käy tappeen aikaan. Nää on just näitä tämmösiä tylsiä. Mutta hei, olihan täällä Street Hero. Joku Manson International. Joku nuoriso 80-luvun filmi. Ja hei, nuoret sankarit. Westron. Sinikantinen. Tietysti klassikko. Pretty Boy. Länkkäri. Mikäs tää Summer School? Tää ja sitten hei, tää Samurai. Joo, tää oli joku huono TV-sarjan jakso. Samoin kuin Magnum P.I. Missä on toi Tom Selleck ja A-teamia löytyy ja mitä kaikkea, White Boys ja joo, identtiset kaksi, nonni, Schwarzenegger ja hei, olihan täällä Stallonekin, Paradise alle, kyllä, Hubi Boys, joo. Sitten mitä meillä on, taas miekkaa, taas oli miekkaa, Lorenzo Lamasi, otetaan sitä tuplat pois, Dead Calm, rasvatyyni, siinähän on Nicole Kidman. Trillerifilmi. Ja sitten mitä silkkiä on tässä joo. Ja löytyypä täältä yksi valkokantoinen toi Esseltäkin kyllä. First Love. Ei mikään mun mielestä mikään kiinnostavi. Ja hei, sitten Jerry Cottonia ruumiskeskuspuistosta. Lepää vasta haudassa ja timantit hohtavat verta. Joo. Ja sitten ei tässä ole toi Cannon videolta. On toi Sam Firstenberg-filmi Michael Dudikoff. Kuoleman joku. Ja hei, hissi. Se oli se. Muuten, joo, mä ostin tätä Huutonetistä. Siinä oli niinku pistetty kuva vanhasta vuokraversiosta. Sitten mä ostin, että tuli myyntiversio. Mä ajattelin, voi vittu saada, mitä mitä kusetusta. No mä valitin siitä, mutta niinku, en mä muista, miten siinä kävi. Mutta näköjään siinä kävi se, että mulla on vieläkin tää hissi. Hissi on niin pikkukoppasena. Hinta on halpa. Joo, sitten. Mitäs tää on? Tulen alla. Nordic Video. Tää muuten taitaa olla mulla VTC-videon. Taitaa olla hyllyssä. Korvataanpa se tolla. Vaihdokas. Sehän on Georg C. Scott. Kyllä, Georg C. Scott. Mä muuten kattelin just Manaaja kolmosen, mitä mä en ole ikinä nähnyt. Se oli oikein hyvä. En usko, että se on niin hyvä, mutta näinhän se oli. Polttava kosketus. Ja hei, Circuit Riman. Eli toi Bennett, eli siis Vernon Welles näyttelee tässä jossain science fiction kulttielokuvassa. Keltaparta, kapteeni Keltaparta, Nordic Video. Otetaan Hem-videofilmi yläkertaan, joo. Joo, jotain tuommoista turhaa. Hei, Terminator 2, leikattu brittiversio. Vaikka onkin Director's Cut, mutta niinku, siitä on silti leikattu joitain väkivaltaisia kohtauksia. Cut 23, Magnum Force, UKX-kasetti, joo. Tää taisi olla jopa kopio, ei ollutkaan kopio. Olikohan se sillä, että joku oli nauhoittanut siihen päälle tai jotain vastaavaa no-nouta tai jotain semmoista. Tää on hauska, Tappaja Kyttä. Tää on Harvey Keitteli, selvästi otettu Reservoir Dogsin kannesta, on pöllitty tähän kyllä. En ole katsonut Tappaja Kyttä. Bring me the head of Alfredo Garcia. Kyllä, Sam Peckin pahin. Yksi parhaimmista filmeistä, kyllä. Tää on Englanti, UKX. Kasetti näyttäisi olevan tämä. Taitaa olla leikkaamaton toisin kuin suomalainen kasetti. Mikäs tää tämmönen Tom Sawyerin seikkailut? Westron video. Tiedätkö, niin kuin... Ei olekaan, se on vaan samannäköinen. ABC, joku tylsä. Ja sitten huära. Joo, se löytyikin varmaan jo hyllystä aikaisemminkin, kyllä.
Sitten, mitäs nämä tämmöiset Gomez ja Hardball? Olette sitten tämmöisistä kuullut? Niin kuin, en mä tiedä, mistä nämä on. Mistä, onko nämä mistään kotosi? Mutta Ernesti, se on ainakin, se on kotoisin suoraan kyllä niin kuin sieltä, mihin aurinko ei paista. Sitten mulla Spontaneus Combustion leikattu, soturi leikattu, kahleissa leikattu, kaikki on leikattu. Tää on muuten ihan hauska kulttifilmi, tää Joe, jos ootte nähnyt. Tää on hyvä. Löytyy Future-filmin DVD. Jaha, sitten meillä on CBS Fox Entity. Tämän voisin ottaa kyllä ihan yläkertaan kyllä. Ja sitten tietysti Hicklander kuolemata. Onko tää muuten vuokrakasetti? Hetkinen, mä... Ootan nyt. Ei tässä ainakaan lue, että taas myyntikasetti. Koska se, mikä mulla on hyllyssä tällä hetkellä, on myyntikasetti. Tää on varmaan ihan vuokrakasetti. Otetaanpas toi ylös. Sitten The Game. Tässä on törkeästi ripattu toi. Mikäs tää on hauska leffa, tää Deadliest Prey. Deadly Prey kannet, mutta niinku tää on joku paljon tylsempi leffa kuin Deadly Prey. Sitten täällä on Distant Thunder. Tääkin on varmaan miljoonan kertaa, missä on varmaan ihan hyvä. John Lithgow näyttelee siinä. Kickboxer, se on kova, se on kova. Kyllä. Joku Warneri kasvot vedessä. Sitten on Brubaker. Tääkin taitaa olla toinen kappale. Otetaan se. Kaikki noin, missä mä tiedän, että on kakkoskappaleita. Otetaan ylös. Koska mä voin ne antaa eteenpäin sitten. Joo. Jep. Otetaan mun kickboxerin kanssa. Lähet hyllyssä pitää olla. Oho, no niin, nyt tarppas. Tässä on kyllä paljon hyvää kasettia. Tämä on Magnum-laatikko, kyllä. Otetaan lähemmäs tosta. No niin, eli Pronssimiehet. Kyllä. Kauhun kierre. Ullakko. Kova kama. Kaikki Angelinen. Angelinen. En oo kattonut yhtäkään Angelineen, mutta joku niitä kehu. Siinä on Angelinen. Veriset lapset, paholaisen lapsi, Atlantiksen mies. Nyt on kyllä Alan kasettia siinä. Ui. Kohtalon hetkiä. Tää on hieno kans. Näkyyköhän se? Näkyy se sinne. No niin, mutta siinä on Magnumia. Jaha, tässä on vähän köykäisempää kasettia. Psyko 3 myyntikasetti, mutta täällä taisi olla K18 vuokraversio sisällä. Kyllä, siellä on Esseltä, eli leikkaamaton versio. Sitten on UKX, Dead and Buried ja Due Occhi Diabolici. Tää on muuten ihan italianen versio, eikä se rippi mikä Suomen on ripattu. Ja tässä on huippuleffa, Westroni Blood Dinner, jos olette nähneet. Se on mahtava kela. The Losers. Hyvä filmi sekin. Ja Ernest Intis. En oo kattonut. Mutta oi, Kyttäkoulun kahelit. Voi vitsi, siinä on kyllä niin huono, että niinku oikein alkaa niinku heikottaa. Heikompaa alkaa heikottaa. No niin, mitä sitten vielä? 19. Ai. No, showtimeja näyttää olevan paholaisen portti, rautakotka, nörtit paratiisa, veriveljet, kadun kasvot, kundit kuumana. Mikäs on kundit kuumana? Tää on joku, tää on joku kasarikomedia. Yöntodistaja 1 ja yöntodistaja 2, mitä ikinä ne onkaan sitten. New Jack City, leikattu klassikko. Joo. 32 numeroinen laatikko. Katsotaan. Täällä onkin näköjään Warner Home videoista. On heti Kaistapäiden kaupunki. Sehän on klassikko, komedia klassikko. Se, kauhuklassikko. Sitten American Kickboxer 1. Joo, ei minkään sortin klassikko. Verenjano. Tää taisi olla jo toinen tässä. Otetaanpas Verenjano ylös. Mä en ihan varma, oliko se mulla hyllyllä. Sitten on Jul Brunner, tappava raivo se on. Se on kuule kovaa kamaa. Ja sitten on leikattu Toiminut nainen, kyllä. Se löytyy sieltä. Ja sitten Child's Play 3 on muuten huono filmi.
Ja Savake Streets, kyllä sekin löytyy sieltä. Tää muuten, mä taisin just myydä sen, niin otetaanpa se ylös. Tai vaihdoin tonne tota Anterolle julisteisiin. Joo, otetaan se valteen. Jep. Mitäs tää on? Kadunenkelin kosto. Tää näyttää tosi hyvälle, kyllä. Sitten on joku kreikkalainen kasetti. Hetkinen, tää on toi Surf Nazis Must Die. Joo, ei, en mä sitä ota tämän. Ja sitten on Australian Off Balance, eli Deodato. Ei mun mielestä ole yhtään huono filmi kyllä, toi Off Balance. Sitten on Alieni, myyntikasetti. Mä jostain luin, että se olisi mukaan leikattu, mutta ei se mun mielestä kyllä leikattu. Niin, mä katsoin sen kyllä melkein kokonaan, mutta ei ollut leikattu. Ja Bank Job, mun mielestä tää oli tosi huonossa kunnossa. Mä voisin tätä uudestaan koittaa kyllä kaapata. Tää on tietysti Warner Home Video. Ja näitä just paskinta mahdollista Germany Aqua-laatua. En mä nyt jaksa nähdä sitä vaivaa. Ja Arthur Ykkönen ja Arthur on the Rocks puilla paljailla. Warner Home Video. Sitten kotimaista taas. Perhana soiko. Tää on kauheeta kura. Täällä on Spedee, koeputkin aikoinen. Uuno muuttaa maalle, Jussi Pussi, Cliff Haa, hei, tää on kyllä niinku legendaarisen huono leffa kyllä. Mä taisin sen live-lähetyksessä katsoa, se oli vittu, se on huono, se on niin paska. Uuno Turhapuro menettää muistinsa. Uuno Turhapuro, maaseudulla, poikamies maaseudulla kyllä. Uuno Turhapuron poika, kaikkea löytyy. Ja Tuntematon sotilas, luonnollisesti. Jaaha, sitten meillä on taas vähän ulkomaista pikkukoppasta. Ei mitään näköolevan kauhean kiinnostavaa UK-kasetti Invasion of Body Snatchers, alkuperäinen. Aivas a Teenage Frankenstein, Kurja Pepper, Made in Hong Kongit. Ja Burning Paradise, Made in Hong Kong. Last Hero in China, Made in Hong Kong. Vampyres tää on vähän. Tää on totta toi lesbovampyyrihomma, australian kasetti, Supercop Suomesta, ei mitään kiinnostaa, Thunderbolt Scanboxi Suomesta, ei tosiaan, ei mitään, kauhean kovin kiintoisaa tosiaan. Joo. Sitten vai, soittomurhaajalta, uhijui, tää on kyllä, tää on ihan best filmi kyllä. Otetaanpa se ylös, se on tupla. Kalteri Enkelit, kahden isän kosto omakselta. Street Kill, tämähän on, onkos tää on tää, joo, tää on tää tota Hollywood Home Video. Otetaan tää muuten ylös. Generaali ja Nyö löytyy tota noin niin, tätä, miksi se sanotaan, VCM:n tota tommosta kamerakantista. Tedeum, muistaakseni tää oli tota tuplakappale. Harvinaisempaa länkkäriä kyllä. Octavia. Olikohan tääkin tuplaka? Tässä on tosi hieno kansi. Mä tykkään jotenkin tästä kansitaiteesta. Ja jui, sitten on Zombies yön paholaiset. Tää on kovaa raakaa kamaa kyllä. K18. Ja Draculan himo. Joo, tämähän on. Tää kannattaa ottaa myös talteen. Mitäs tässä on? Norsuluulla rannikon pummit, nimeni on Trinity. Trinity ratsastaa jälleen, eli siis Big Partner versio. Näistä löytyy kaikista Nordikin, varmaan sateenkaarikin, mikä on siis huikeasti kyllä niin kuin halutumpia julkaisuja, mutta niin kuin mennään noilla nyt sitten. Ne saa pysyäkin täällä tota, no niin, kellarissa. Ja mikäs tää ne on? Warner Home Videota, FBI-murut ja sitten on joku Heime vakoillaan ja Heime lusitaan, Hyime vakoillaan. Se on Heime vakoillaan ja Hyime vakoillaan. Ja joo, tässä on selvästi tämmönen Heime-teema on tässä. Mutta joo, aika moista turhaketta kyllä. Mitäs sitten? Tää on erikoinen julkaisija. LM-videon pienikoppainen. Roman Polaski, Repulsion Inho. Sehän on klassikko. Sitten meillä on joku tämmönen, mikä ihme, Kalsor. For ladies only. Oho, no niin. Sitten Vallan terällä. Warner Home Video. Päättymän tarina 1 ja 2. En ole muuten kumpaakaan nähnyt ikinä. Täytyy se sanoa.
Ja tietysti Stanley Kubrickin klassikko Full Metal Jacket on nähnyt useasti kyllä. Sitten tää oli hauska tää Bobcat Goldthwait, Hot to Trot. Tai ei se ollut hauska, mutta niinku hauska näyttelijä mun mielestä. Se on siis se punkkari, mikä kiljuu tossa poliisiopistossa. Sitten se on jotain Vietnam 1 ja 2, en tiedä, Ghostbusters 2 ja semmoista. Ui ui, hei taas me lennetään. No niin, siinä on hauska. Ja sitten on hei, ui ui, poliisi, hei me pamputetaan, eli Police Squad. Ja sitten hei me leikellään, tää ei oo Zuckerin veljesten filmi tää. Ja sitten me taas hei me kuvataan. Hei, nää pitäis ehdittää, hei hei, nää pitäis ehdottomasti yhdistää sen hei me laatikon kanssa kyllä. Keikalla, Handgun, kehän kovin kundi, CBS Foxilta. Viiverinen varoitus, mikäs tää? En mä tiedä mikä tää. Karl, tässä on toi Kurt Jurgens, mikä näytteli Bondissa, Strombergia pahista. Joo, mutta ei nyt mitään ihan kauhean erikoista siinä. Jaha, seiska. Ja heti on Stallone on siinä. On Oscar, hirveetä paskaa. Oliko tää muuten John Landis? Joo, John Landis. Ja Cliffhanger, loistava filmi. Renni Harlin, hyvä renni. Ja sitten Schwarzeneggeria on Lastentarhan kyttäjä löytyy. Tango ja Cash löytyy, sehän on muuten loistava filmi. Helvetin enkeli, tää muuten taisi olla just Betamaxina, mistä mä puhuin tuossa viimeisessä Unboxerissa. Ja sitten tietysti Mies ja alastona se klassikko komedia. Ja Robocop 3 ja Street Fighter. Ja True Lieskin löytyy siitä. Kaikkea löytyy kyllä. Hyviä filmejä, mutta niin kuin ei niin kauhean arvokkaita nauhoja kyllä, ei missään nimessä. Jaha, sitten viimeisiä aletaan viemään. Tässä on heti Halleluja, Sartana ja sitten saakeli hyvä Karate-mestari. Tää on kyllä kovaa toimintaa. Otetaanpa se oikein ylös. Tämä on Aasia. Rajua kamaa. Domino. Toi. Kukas tää on? Birgitte Nils. Robocop 2. Ja sitten tietysti klassikkoleffa Sloane. Teräsmies uhka auringosta. Ai. Tässä on kyllä hyvin. Kauhun kierre. Joo, tää on hieno kasetti kyllä. Mulla taisi löytyä... Niin, olikohan tää muuten tuolla hyllyssä? En nyt yhtäkkiä muista, mutta otetaan tää muuten. Otetaan noin varmuuden vuoksi. Sitten, no niin, viimeinen laatikko. Prince de Morsia. Sehän on klassikko. Se on huippukomedia. Sitten tää Törppö, eli toi Steve Martinin film. En muista, onko ikinä nähnyt. Big Top PV. Ei ole mun suosikki. Ja sitten on toi John... sanotaan nyt toi... John Hughesin filmi. Weird Science, eli Liisa ja pojat. Oli se TV-sarja vissiin tosta. Sitten näitä jotain, leikitäänkö lääkäriä, minä ja pikkuveli, Mr. Destiny, ystävät, toverit. Kiljus ja herrasväki, tää on jotain tyhmää paskaa. Ja sitten R-videolta näköjään löytyy pojatkin, löytyy tähän. Ja jotain kotimaista tässä, nuoruuden savutat ja mieletön keikka, että kyllähän tässä. Ja Free Jack, tää on jossain määrin klassikko. Mutta semmosia. No niin, semmonen kellarikatsaus oli. Toivottavasti se saitte jotain nautintoa irti tästä videosta. Mä en ainakaan saanut mitään irti. Mulla turpaa hirveä hiki tossa, kun mä peuhasin noiden kasettien kanssa. Mutta semmonen satsi siellä on sitten kellarissa. Että niin jos te näitte jotain tässä videolla, semmoista, mikä ehkä teitä saattaisi kiinnostaa, niin ottakaa meikäläiseen yhteys, koska kyllä varmaan toi kellari matsku tosta joutaisi pois nurkista, tai siis kellarista pölyttymästä. Semmosia tällä kertaa sitten. Kiitoksia katsojille ja niin. Palataan seuraavassa jaksossa, mitä se ikinä onkaan, sitten palataan asiaan. Kiitos. Moi.